Meillä on yhteisesti slaidit, tämä pidetään duettona. Mä tässä aloitan ja sitten Jari puhuu välillä. Tulee tätä mikrobilääkeresistenssiasiaa ja sitten mä jatkan. Ja tästähän on puhuttu jo aiemminkin. Aiemmassa laissahan oli sairaalainfektiot, nyt puhutaan hoitoon liittyvästä infektioista ja tämä sosiaalipuoli on mukana. Ja mä olisin oikeastaan tästä seuranta-asiasta sanon, muistuttanut vaan tässä alkuvaiheessa, että kun tätä koko ajan ajatellaan, että tämä on niin valtava asia, niin muistetaan se, että tosiaan niin kuin sanot, kaikkia sairaalainfektioita ei pysty jatkuvasti kaikkialla seuraamaan. Tämä me niin kuin muistettaisiin tässä, saatikka sitten, että mitä me tehdään alueellisesti, saatikka mitä me tehdään niin kuin kansallisesti. Ja sitten jos me mietitään ihan yksikkötasolla tai sairaalassa, niin meillähän on ihan, se vaihtelee erikoisaloittain, mitkä on yleisimmät infektiot ja mitkä on tärkeimmät infektiot. Että tätä me niin kuin koittaisin tässä korostaa, ja jos me ajatellaan jotain niinkin yleistä infektioita, virtsatieinfektioitakin, niin sitä voidaan seurata tehostetusti projektiluontoisesti välillä tai jotain postoperatiivista pneumoniaa tai muuta. Että kaiken kaikkiaan, kun tästä asiasta keskustellaan, pitäkää tämäkin asia niin kuin tavallaan mielessä. Ja sitten tuosta aikaisemmasta laista, niin se sairaanhoitopiirihän oli semmoinen ohjaava taho. Ja nyt on tullut tosiaan ihan itse nämä yksiköt, laitokset tänne vastuuseen, joka on käsi kädessä tämän potilasterveydenhuoltolain ja potilasturvallisuusajattelun kanssa. Että laitoksen johto on vastuussa ja sitten delegoinut nämä tehtävät sitten infektiotiimeille. Että tämä nyt tästä minun sanoin tästä asiasta. Ja jos ajatellaan tätä THL ja rekisteriasiaa, niin Sirohan on toiminut tähän saakka tutkimusrekisterinä määräaikaisella luvalla. Me on saatu nämä tiedot käyttöön osallistuvista sairaaloista, että nyt tästä tulee lakipohja samoin kuin sairaanhoitopiiriin. Ja palataan tähän epidemia-epäilyasiaan tuossa vielä myöhemmin. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin samoin tähän asetukseen. Ja sitten jos me katsotaan tätä niin tartuntatautien ilmoittamista ja mikrobilääkeresistenssiä. Me Jaren kanssa tätä lakia luettiin, että mitä siellä on uutta. Niin loppujen lopuksi me löydettiin tämä mikrobilääkeherkkyysasia. Oikeastaan mitään muuta. Ja mä olen itse tämän tulkinut näin. Ja jos me mietitään, kun loppusuoralla valmistettiin tätä lakia, niin haluttiin viedä tämä mikrobilääkeresistenssiseuranta niin osaksi tätä tartuntatautirekisteriä. Sitä kautta saamaan sille myös tämän etuoikeuden ja eikä pilkkoa. Ja ajatella, että meillä on lukuisia monia eri rekisteriä. Pitääkö paikkansa, Anni? Niin. Jari varmaan palata. Tehdä enää niin kuin laboratoriodiagnostiikkaa sillä lailla, että lääkeherkkyyksiä tehtäisiin, jos mennään pelkkiin pikadiagnostisiin testeihin tai johonkin ulkoistetaan kaukomaille näitä tutkimuksia ja katsotaan pelkästään rahaa, niin silloin herkkyydet jää tekemättä. Niin tämä on ollut se huoli ja siksi tuo herkkyyssana siellä lakitekstissä. Toisen asian, mitä mä olisin tästä vaiheessa jo tuonut esille, että tartuntatautirekisteristä tässä esityksessä ei tule nyt sitten enempää, mutta muistetaan se myös työkaluna. Askohan toisen esille, että väestöpohjaisesti alueellisesti tartuntatautirekisterillähän pystytään katsomaan invasiivisia infektioita, tiettyjä resistenttejä, pöpöjä. Että meillä on tällainen työkalu, ja jos ajatellaan, mitä tapahtuu tällä hetkellä, niin se etäsovellutus, joka ei tällä hetkellä ole hyvä, niin sitähän paraikaa uudistetaan, ja tarkoitus, että se palvelisi tavallaan teitä jatkossa niin kuin paremmin. Että ei unohdeta sitä puolta. Ja sitten kun on tämä kantajien rekisteri, niin tässähän ei ole tapahtunut muutosta. Eli nyt Jari vuoro. Joo, eli laboratoriolle tulee velvollisuus ilmoittaa mikrobilääkeherkkyyksistä Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle. Ja se, miten me tätä tulkitaan nyt ja miten me olemme sitä itse asiassa tehneet aikaisemmin, on se, että me olemme keränneet itse asiassa kerran vuodessa laboratorioilta edellisen vuoden rutiinisti tuotetut herkkyysmääritystiedot tietyistä mikrobeista. Me ei ole kerätty henkilötietoja, ei sosiaaliturvatunnusta eikä nimeä sieltä näistä potilaista, mutta näin varsinaiset bakteerikohtaiset, yksittäisen eristetyn bakteerikannan tiedot on kaikki muuten kerätty tänne meidän FINRES-tietokantaan. Ja tällä on ollut itse asiassa jo pidempi perinne. Mutta vuodesta 2008 saakka me ollaan tehty tällä formaatilla tätä asiaa. Tämä on suhteellisen hyvin automatisoitu. Laboratorioiden tietojärjestelmistä pystytään tuottaa, näistä yleisimmistä, mitkä on käytössä, pystytään tuottaa tämmöinen tiedosto, joka sitten voidaan meidän käyttöliittymän avulla turvallisesti ladata meidän tietokantaa.
Ja tässä on vielä semmoinen välivaihe, että jos paikallinen laboratorio haluaa seurata resistenssin muutosta ja löytää esimerkiksi uuden tyyppisiä resistenssiprofiileja siellä, niin se tiedosto, mikä siinä välissä tuotetaan, on heidän käytettävissä ja he pystyvät käyttämään sitä paikallisesti, mikäli he vaan niin haluaa. Ja me ollaan tosiaan tätä tietoa, tässä sama tieto on kerätty meille FinRes-tietokantaan, ja me pääsemme siellä myös katsomaan tiettyyn rajaan saakka alueellista dataa. Mutta pääasiassa se on tämmöisellä valtakunnan tasolla. Tämä on tosiaan kerran vuodessa tapahtuva, ei missään nimessä reaaliaikaista, enkä tiedä onko se edes reaaliaikaisesti tarpeenkaan. Ja jos halutaan kehittää siihen suuntaan, että se olisi reaaliaikaista, ja jos halutaan kehittää siihen suuntaan, että saadaan tarkempaa tietoa alueellisesti, niin sitten tähän asiaan täytyy panostaa selvästi lisää. Tämä perustuu myöskin siihen Euroopan yhteisön ohjeeseen tai päätökseen siitä, että meidän pitää rajatylittävissä uhissa seurata myös mikrobilääkeresistenssiä. Ja tästä samasta tietokannasta me siirretään tiedot myöskin tänne Euroopan tautiviraston tietokantaan, mihin he kerää resistenssitietoja. Tässä oli oikeastaan tämä perusasia, miten me tulkitaan ja miten tämä toteutetaan. Tämä mikrobilääkeresistenssitietojen keräys. Mehän ollaan tätä tehty pitkään, me ollaan ohjeistettu laboratorioita, miten he tekevät tämän asian. Se tehdään joka vuosi, se ohjeistus. Itse asiassa me teemme useamman kerran vuodessa jo siitä, annamme laboratorioiden ohjeita, miten nämä herkkyystietojen tuottaminen muuttuu, koska me noudatamme eurooppalaista standardia Suomessa. Ja siihen tulee jatkuvasti ohjeita. Ja me tuotetaan sitten näistä raporteita, jotka näkyy tuolla, mutta ne on valtakunnan tason dataa. Mites mikki tonne? No, mulla on melko kuuluva ääni. Ei kuulu etänä. Niin, Risto Pietikäinen Kymenlaaksosta. Mä juuri on tästä keskustellut, kun mä oon ollut kiusaantunut, että mä oon tottunut HUSissa, että saadaan näitä paikallisia resistenssitietoja, ja nyt Kymenlaaksosta mä en ole saanut 9 vuoteen niitä, ja nyt viimeksi taas keskustellut, että mikä tässä on nyt ongelmana. Tietysti työvoimapulaa ei ehditä tehdä, se vaatii ilmeisesti teidän tästä datasta niin paljon työtä, että nykydattasta, että siihen ei ole resursseja ole ollut. Siinä mielessä olisi mukavaa, jos tätä voi kehittää sillä tavalla, että helpommin paikallista tietoakin saisi jatkossa. Tämä on ollut mielessä. Siis tällä hetkellähän tämä menee niin, että se laboratorio, joka siellä paikallisesti on, tuottaa jo oman tiedoston, joka on erittäin hyvin analysoitavissa, ja siitä voidaan tuottaa paikallista tietoa, mutta se on siellä paikallisesti tehtävä. Eli se on olemassa, ja se on rakennettu tähän sisään. Ja tietenkin sen tiedon laatu riippuu siitä, mitä tietoja, miten hyvin ne kerätään siellä. Ja mä tiedän, että osa Suomen laboratorioista esimerkiksi tuottaa tämmöisen paikallisen resistenssikatsauksen vuosittain. Ja he käyttää juuri tätä samaa tiedostoa siinä apuna. Okei. Eli mennäänkö eteenpäin? Eli nyt mennään tähän epidemia-epäily tai epidemiasta ilmoittamiseen. Ja tässä nyt on periaatteessa vähän väläytelty kuin noissa aikaisemmissa esityksessä, että kaivataanko tämmöistä verkkopohjaista ilmoitustiedonvaihtotyökalua, joka voisi olla sitten niin kuin yhteinen, eikä jokainen alue tämmöistä omaa perustansa. Tämmöistä mä tässä nyt on ehdottelemassa, että tätä käytettäisiin tosiaan niin kuin sanottu niin varhaiseen havaitsemisiin, ja todella jos ongelma on useammassa sairaalassa tai pitkäaikaishoitolaitoksessa, tunnistettaisiin tämä varhain ja saataisiin sitten pikainen konsultaatioapu sinne, missä sitten osaamista ei välttämättä torjuntatoimista ole. Ja tässä on ajatus, että se olisi tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä ilmoitusvelvollisuus ei vaan THL, ei mikään tämmöinen niin kuin epidemiarekisteri, vaan nimenomaan tämmöinen tiedonvaihtotyökalu. Vähän vastaavalla tavalla meillä on tämän tyyppisiä työkaluja myös EU-maiden kesken ja todella niin kuin sanottu sekä sairaanhoito että THL, ja se mitä sinne sitten ilmoitetaan, niin siitä mun mielestä voidaan sitten niin kuin vasta sitten myöhemmin käynnistää keskusteluja. Mä oon itse ajatellut, että välttämättä se ei valtakunnan tasolla se ilmoitusvelvollisuus voisi olla lyhkäisempi, ja sairaanhoitopiiri, maakunta voisi pitää periaatteessa pitempääkin listaa ihan miten itse sitten niin kuin parhaaksi näkee. Että
musta oikeastaan vaan kysyn, että tämmöistä on mulle niin kuin mun korviin kantautunut, että ihmiset on tämmöistä kaivannut. Meillähän on ruokavesiepidemioille tämmöinen työkalu, mutta sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin muille epidemioille ei ole. Ja sitten jos ajatellaan, että ketä ne ilmoittajat olisi, niin nehän voi olla myös erikoissairaanhoidon yksiköitä, jos niillä on sitten tosiaan alueellista tai valtakunnallista merkitystä, mutta tätä voisi käyttää sitten nämä pitkäaikaispuolen yksikötkin, ja esimerkiksi Rymyssähän ei ole mitään tunnistautumista, eli periaatteessa eikä sinne laiteta välttämättä mitään tunnistamistietoja, sinne vaan ilmoitetaan tämä ongelma, mikä on, mihin tavallaan kaivataan tavallaan apua, ja sitten yhdessä päätettäisiin, kenellä olisi sitten pääsy sinne niihin tietoihin ja mille alueelle. Että oikeastaan mä kysyn nyt, että kaivataanko tällaista, koska tämähän nyt on sitten uusi tämmöinen IT-järjestelmä, joka vaatii sitten jonkin verran luonnollisesti resursseja. Ja sitten, mutta toisaalta jos ajatellaan, että tämä olisi yhteinen, niin sitten ei jokainen keksisi niin kuin joka paikassa pyörää uudestaan, että tämä voisi palvella meitä niin kuin kaikkia eri tarkoituksissa. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin ehkä aika on niin kuin enää 5 minuuttia, niin tähän listaan varmaan kannattaa mennä sitten myöhemmin, kun ollaan sitä mieltä, että tämmöistä kaivataan. Että mä oon jo kuullut kommentteja siitä, mutta niin kuin sanottu, niin siihen voi palata myöhemmin. Mutta mä oikeastaan tähän, että minkälaisia aatoksia tämä herättää, koska tämä ajatus on ainakin mulla osin syntynyt siitä, että mehän esimerkiksi ostetaan joku CPE tai no MRSA ehkä ei, mutta mehän tiedetään laboratoriosta, mistä näyte on otettu, mutta missä on potilas. Potilas ei välttämättä ole siellä samassa paikassa ja tiedetäänkö siellä tavallaan, mitä torjuntatoimia tavallaan kaivataan. Ja todella niin kuin sanottu, kun tähän tulee tosiaan näitä yksiköitä kuvaan mukaan, jos ei välttämättä tätä osaamista ole ja pitäisi taata, että torjuntatoimet käynnistyy ajoissa. Että tähän kannanottoa, mutta mä voisin näyttää tästä, vaan mä oon tätä aikaisemminkin näyttänyt dataa tuossa 4 vuoden ajalta Ranskasta, jossa tämän samanlainen systeemi on. Siellä on tullut vuositasolla tuommoinen, jos ajattelet 4 vuotta, niin noin 500 ilmoitusta. No se tarkoittaa, mä ajattelin, että Ranskassa 50 miljoonaa asukasta, niin se on sitten joku 50 ilmoitusta vuodessa. Ja heidän nämä aiheuttajamikrobit on tuossa listattu, ja tosiaan osa on ollut rypäitä. Esimerkiksi hepatiitti- ja hemodialyysiyksikössä siellä on ollut hankalia invasiivisia A-ryhmän streptokokkiepidemioita. Ja sitten siellä on ollut tätä resistenssiä. Huomataan, että aika on ollut ennen CPtä, että sitä ei tuolla listalla ole. Ja joku tuolla on ilmoitettu sitten myös tuonne EU:n järjestelmiin. Ja tällä on sitten tosiaan kokemus on ollut se, että tosiaan saatu nämä torjuntatoimet ja tiedonkulku niin kuin tällä työkalulla. Että se ei ollut tosiaan niin kuin sanottu se epidemiarekisteri, se itse tarkoitus, vaan tämä tiedonvaihto. Että tähän mä kaipaisin aatoksia, kun keskustellaan. No sitten mennään tähän pitkäaikaispuolelle, ja tätä me tuossa aamupäivällä jo käsiteltiinkin. Maijahan tämän RAI-järjestelmän kanssa on tuttu, että Maijahan tutustui tähän tuossa väitöskirjaan yhdessä osatyössä, ja RAI-järjestelmähän on tämmöinen risk assessment instrument, joka on tarkoitettu tosiaan niin kuin työkaluksi niin kuin laadun valvontaan, mutta tämä mielenkiintoinen asia tässä järjestelmässä on, että täällä on tämmöisiä meitä hyödyttäviä seikkoja. Nykyisinkin siellä on tämmöinen asiakkaiden influenssarokotuskattavuus yksiköissä jo tämmöisenä mittarina, mutta niin kuin sanottu, niin tietoa kerätään mikrobilääkkeistä, sieltä voisi saada tämmöisen mikrobikäyttöprosentin, meteminen käyttöprosentin tai paljon siellä on virtsatieinfektioita, onko MRSA-potilaita. Tämä tiedonkeruu tässä RAI-järjestelmässä tehdään 2 kertaa vuodessa tämmöisellä 2 viikon ikkunalla. Siellä on hurja määrä tietoa. Me tiedetään, että minkä tyyppisiä yksiköitä ne on, minkä niiden asiakkaiden niin kuin psyykkinen ja fyysinen kunto on, koska sehän vaikuttaa paljon näihin seikkoihin, näihin meidänkin mittareihin. Ja siellä on tietoa virtsatiekatetreiden käytöstä ja niin edelleen. Että me käytiin sitä tänään läpi, että meillä on sairaanhoitopiiriä, jossa lähes kaikki laitokset, tämmöiset palveluntuottajat on siinä mukana, mutta valitettavasti on sitten tosiaan sairaanhoitopiiriä, jossa ei ole lainkaan käytössä. Mutta niin kuin sanottu, niin se vaihtelee, mutta kaiken kaikkiaan niin ne prosentit, mitä Matti näytti, niin ne oli kyllä yli puolta kuitenkin kansallisella tasolla, jotka tavallaan tätä käyttää. Ja jos ajatellaan nyt, että ne suunnittelee jo, keskustelee siitä, että tämä tieto olisi tulevaisuudessa julkista, mä voisin hyvin kuvitella, että tämän käyttö sitten vielä niin kuin yleistyy. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin täällä kerätään jo tämmöistä prevalenssiomaisesti näitä tietoja, mitä meitä kiinnostaa, ja eikä poissuljettu, että sinne voidaan jatkossa jotain meitä kiinnostavia asioita niin kuin tarkemmin määritellä, eikä ole täysin poissuljettu sinne jotain lisätäänkin, mutta jo nykyisellään siellä on minusta aika hyödyllistä tietoa.
Ja se, mitä Maija tästä sai irti silloin aikanaan, niin tosiaan näitä laitoksia, mitä tässä Maijankin analyysissä oli, niin oli 12 000, että tuommoinen tiedonkeru ei ihan noin hetkessä synny. Ja 16% oli mikrobilääke päällä, ja tosiaan tavallisin infektio oli virtsatieinfektio, ja sitten siellä oli haavainfektioita ja keuhkokuumetta, että tämmöistä tietoa sieltä saatiin irti. Ja tuossa nyt taulukossa näette, voitte sitten jälkeenpäin tutustua tarkemmin, mutta muun muassa saadaan tietoa siitä, että kuinka monella potilaalla on virtsatiekatetri. Ja siellä on myös sitten tietoa virtsatieinfektioista, haavainfektioista, pneumonioista, resistenteistä pöpöistä, mutta tämä pitää tietenkin muistaa, että nämä on lähihoitajien täyttämiä tietoja, mutta kuitenkin rasti ruutuun, että mun mielestä kuitenkin parempi kuin ei mitään, ja tosiaan saadaan sitten myös näistä mikrobilääkkeistä, että mitä ne lääkkeet sitten on. Ja me on myös sitten näille kotihoidon asiakkaille tietoja analysoitu ja sieltäkin saatu tietoa, että siellä niin kuin kuitenkin lähes 6% kotihoidossa on ollut tämän kartoituksen yhteydessä mikrobilääke meneillään ja tosiaan virtsatieinfektioissa on mennyt lähes 2% ja tosiaan profylaksiaa on ollut käytössä vajaalla 4%, että tämmöistä tietoa sieltä voidaan saada ja me viedään tätä nyt eteenpäin, että nämä meidänkin mittarit saataisiin sinne niin kuin rutiiniraportteihin, että tästä on keskusteltu ja todella niin kuin sanottu, niin mä laskisin, että tämä tulee laajempaan käyttöön kaiken kaikkiaan tässä lähivuosina. Sitten mä olisin sanonut tästä pitkäaikaispuolesta vielä näistä EU-projekteista. Mehän on osallistuttu tuosta 2009 aikaan niin kuin näihin pilotin omaisesti, että niitä on muutamista sairaanhoitopiiristä, taitaa olla 4 korkeimmillaan ollut näitä laitoksia, joita on ollut alle 10 näissä mukana. Ensin on kerätty tietoja antibiooteista, katsottu, että onko se mennyt hoitoon tai profylaksia ja mikä on ollut indikaatio. Myöhemmin tullut sitten nämä infektiotyypit kuvaan mukaan ja sitten myöhemmin vielä kerätty tarkempaa tietoa oireista ja löydöksistä, mitä eri infektiotyyppeihin liittyy. Että nämä on tosiaan ollut pilotteja. Ja näissä piloteissahan on käynyt ilmi toi Suomenkin korkea mikrobilääkkeiden käyttö, mutta toi punainen palkki tuolla, mikä näkee Suomen osalta, niin se on sitä metenaminia, että kaikki ei ole sit näitä varsinaisia antibiootteja onneksi. Mutta luonnollisesti siihen vaikuttaa se, että minkä tyyppisiä laitoksia tässä on ollut mukana. Ja tässä nyt nähdään sitten tosiaan, että minkä tyyppisiä lukuja saadaan sitten tosiaan kaikkinensa ja sitten ilman metenaminia. Mutta näitä voi katsoa myöhemmin, kun nämä slaidit on teidän käytössä. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin metenamantiaale on ykkösenä, mutta kyllä siellä muitakin lääkkeitä sitten löytyy, mutta sen käyttö on tuossa ainakin tuon projektin yhteydessä vähän laskenut. No sitten mitä on jatkossa tarjolla, niin nämä olivat tosiaan niin kuin pilotteja. Pilotteja, ja nyt on käynnistetty sitten nämä varsinaiset prevalenssitutkimukset EU:n puitteissa. Nehän on tapahtuu nyt sitten 5 välein vastaavasti kuin nämä, mitä tehdään akuuttisairaaloissa. Ja siellä saadaan käsitys näistä infektioiden esiintyvyydestä, mitä infektioita on ja minkä verran siellä on mikrobilääkkeen käyttöä. Ja samassa yhteydessä kerätään tietoja yksiköiden voimavaroista ja infektioiden torjuntakäytännöistä ja mikrobilääkepolitiikasta. Että ihan mielenkiintoisia kysymyksiä, mutta tosiaan niin kuin aikaisempaa verrattuna, mitä nämä pilotit on, niin aika raskaita, että niin kuin varmaan huomasitte, akuuttisairaaloidenkin prevalenssitutkimus, mitä nyt oli tämä nykyinen protokolla marraskuussa, niin aika rankka ja siltä tämäkin näytti, että siinä mielessä mun mielestä, että tuommoinen RAI-järjestelmä, jossa tiedonkeruu tapahtuu jo ihan automaattisesti jo niin kuin nykysysteemillä ja on olemassa tietokanta ja työkalut ja raportointi valmiina, niin tämän tyyppistä mun on vaikea kuvitella, että rupeaisi kansallisesti tekemään tai alueellisesti tekemään näin niin kuin raskasta kauhean usein, mutta jo halukkaat voi tulla mukaan. No sitten näihin Siron seurantaosioihin, että tosiaan kyllä me tätä standardoida tässä on yritetty tehdä jo muutaman vuoden ajan. Ja tosiaan meillä on tosiaan tämä veriviljelyleikkauspuoli, diffisiile ja tosiaan nämä tehdyt prevalenssitutkimukset tässä osioina. Osioina ja leikkauspuoltahan meillä on 10 eri leikkausalue, niin kuin leikkaustyypissä. Mutta että niin kuin sanottu, niin näitä voidaan niin kuin käyttää ja kehittää ja meillähän on tietokanta, jossa on tällä hetkellä nähtävissä tosiaan nämä yhteenvetotiedot ja tällä hetkellä tämä
no, tiedon niin kuin lähettäminen ja tietokantaan latautuminen ja raporttien niin kuin tavallaan päivittyminen niin on saatu mun mielestä niin kuin kohtuulliselle mallille, että sairaaloiden datathan on heti käytössä heillä itsellä, kun he tänne ovat lähettäneet, ja ne tiedot on sitten tässä yhteenvetoraportissa mukana, sit kun sairaala on hyväksynyt, että ne on ok infektioiden ja nimittäjätietojen osalta. Et siinä mielessä nämä on, mutta näitähän voidaan edelleen kehittää paremmin palveleviksi, mutta jotain on jo niin kuin jollain lailla valmiina. No sitten, miten tätä leikkauspuolta voitaisiin kehittää, niin luonnollisesti, niin kuin sanottu, niin mitä toimenpideryhmää nyt sitten tosiaan seurataan, ja onhan meillä mahdollista sitten tosiaan seurata vaan näitä syviä, vakavia leikkausalueen infektioita ja keskittää ne vaan sairaalassa todettuihin infektioihin, koska toi kotiutuksen jälkeinen seuranta on kuitenkin sen verran niin kuin huonosti standardoitua, ja eihän siroseurannassa nämä aiheuttaa mikrobiresistenssitiedot ole pakollisia, että ne on ihan, koska ei nyt ole välttämättä kaikissa infektioissa mukana, että tässä löytyy tämmöistä niin kuin tavallaan niin kuin joustoa tässä, ja että tätä voidaan niin kuin kehittää. Ja jos ajatellaan näitä toimenpideryhmiä, niin meillä on tosiaan ne 10, ja jos me katsotaan, mitä tuolla Euroopan seurannassa seurataan, niin meillä ei ole tuota kolekystektomia eikä koolon kirurgiaa, mutta ei me ole mitenkään pitäydytty näihin toimenpideryhmiin. Me voidaan ottaa ihan mitä tahansa toimenpideryhmiä, mistä kiinnostuneita ollaan. On ollut ehdottomassa aika useinkin tätä rintakirurgiaa, joka on aika yleinen toimenpide nykyään, jota voitais seurata. Sitten täällä verivielilypuolella tätäkin voidaan rajata vaan niihin toisen hoitopäivän jälkeen todettuihin, tai voitaisiin katsoa pelkkiä aureusinfektioita, jos niin halutaan. Ja nämä kentät, mitä mä olen listannut tuossa, kaksi seuraavaa riskitekijät, potilasryhmät, ne ei ole pakollisia siroseurannassa, mutta onhan se selvää, että tavallaan, että jos me paljon karsitaan tätä kerättävää tietoa, niin tietenkin tavallaan se ei ole niin hyödyllistä sitten välttämättä itselle. Ja samoin diffisillessä voidaan rajata näitä infektioita vaan oman sairaalan infektioihin. Ja näinhän jotkut sairaalat jo tekeekin, että ne ei katso niitä, mitkä tosiaan liittyy toisiin laitoksiin tai avohoitoon. Eli tavallaan tässä on kyllä semmoista niin kuin kehittämisen varaa mun mielestä, että ihan niin kuin sitten miten halutaan. Ja tässä me nyt on laittanut semmoisia, niin mitkä voisi olla tämmöisiä minimiä, eli periaatteessa katsottaisiin leikkausalueen puolella vaan niitä vakavia, ainakin silloin, jos me periaatteessa mietitään, niin kuin, että näitä julkisesti näitä tietoja näytettäisiin. Ja toi aureus on kyllä semmoinen varmasti, joka olisi varmasti hyödyllistä niin kuin kaikille, ja samoin sitten nämä omat diffisiilet, mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä tietokanta on olemassa, mutta tietenkin näitä raportteja, että nämä paremmin palvelisi, niin tokihan tässä on edelleen niin kuin kehitettävää. Ja se pulla, mikä mun korvi on kantautunut, niin hän on paljon, että kaikillahan on sai, mutta kaikille ei ole siropalikkaa, ja mun korvi on kantautunut se ongelma, että se maksaa tällä hetkellä. Et silloin, kun periaatteessa sai otettiin, niin kuin markkinoitiin silloin alussa, niin siinähän oli periaatteessa nämä siropalikat, ja ne kuuluu mukaan lukunottamatta difficile, joka tuli niin kuin myöhemmin kuvaan mukaan. Mutta tällä hetkellä mun korvi on kantautunut, että siitä rahastetaan aika paljon, ja sitten kun jos on pieni sairaala, infektioita on aika vähän, niin periaatteessa niin kuin sanottu, niin sitten se palaute, mitä sirosta tavallaan niin kuin saa, niin se ei niin kuin palvele sitä niin kuin sairaalan omia niin kuin seurantapäämääriä. Joskin mä oon sitä mieltä kyllä, että jos mä ajatellaan näitä infektiotyyppejä, mitä meillä on seurannassa, niin on kyllä vakaasti sitä mieltä, että ne on sellaisia infektiotyyppejä, joiden kaikkien pitäisi seurata, vaikka se palaute sirosta tavallaan ei sitä anna niin kovin paljon. Mutta jos toisaalta kaikki ajattelee sillä lailla, että ei ole mitään palautetta, niin ei meillä sitten mitään yhteistietoa tavallaan ole olemassa. Että tämä nyt on semmoinen, että tästä voidaan sitten keskustella. No sitten tämä prevalenssi, mehän on tehty niitä ensimmäinen 2005, ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin sitten näitä toistettuja tehtiin vastasyntyneiden yksikössä, mutta nyt nämä on muotoutunut nämä ECDCin tutkimukset sitten 5 vuoden välein, ja viimeksi oli marraskuussa, ja seuraava sitten tulee varmaan 5 vuoden kuluttua, millä työkalulla se tehdään sitten, niin sitten mä ajattelin, että tämä voidaan sitten murehtia, mutta nythän me tehtiin niin, että on täällä kerätty paperilla täällä meillä tallennettu, ja hieman hitaasti edennyt, meillä on ollut 3 sairastapausta, että jouduttu niin kuin ajamaan uudestaan aina taas uusi tallentaja sisään, että tässä on tosiaan valitettavasti viive tässä meidän hommassa, mutta lomakkeita on kuitenkin 10 000, ja tosiaan sitä ei ihan hetkessä tämä tallentaja opi, kun se joudutaan vaihtamaan, että valitan tätä viivettä, mutta kyllähän mä uskoisin, että sieltä ihan mielenkiintoista tietoa saadaan, mutta
Että se, että me tehtäisiin useammin kuin tämä 5 vuotta, niin kansallisella tasolla on minun vaikea kuvitella, että olisi niin kuin mitään järkeä, mutta että välillä voitaisiin tehdä vähän tarkemmin ja huolellisemmin, ja tästä voitaisiin jotain oppia. Sitten näistä resurssitutkimuksista, niin tässä kanssa tämmöisiä on tehty, eli on kartoitettu näitä voimavaroja, henkilökuntaa, seuranta- ja torjuntatoimintaa. Ja mehän on tehty näitä useampaan otteeseen, 2001 ensimmäinen ja viimeksi 2015 tehtiin, koski silloin 2004 tietoja. Ja tämä viimeisin tutkimus, mitä me tehtiin semmoiseen niin kutsuttuun lomaketietokantaan, eli meillä on niin kuin tavallaan mahdollista sen samaan tietokantaan ihan haluttuja parametreja, niin kuin mahdollisuus uusia. Ja te olette nähnytkin jotkut, jotka on tutustunut, niin on meidän verkkosivuilla tämä raportti, samoin kuin nämä slaidit. Ja täällähän on kerätty tietoa influenssarokotuskattavuudesta henkilökunnalla ja samoin sitten käsihuhdekulutusta, kun tämä analysoitiin erva-alueittain, koska periaatteessa me ei niin kuin, tavallaan paljastettu yksittäisiä sairaaloita ja tämähän oli herätti hieman periaatteessa keskustelua. Mä muistan, kun se jäi vähän niin kuin epäselväksi, mutta täällä on kyllä tuloksia myös sairaaloittain, mutta ne ei ole nimetty, mutta ne näkyy tavallaan tämmöisillä eri väreillä nämä eri erva-alueet, mutta välttämättä nämä kovin korkeat luvut ei välttämättä pidä paikkaansa, että näihinhän liittyy hirveästi näitä epävarmuustekijöitä, onko huudekulutus ja hoitopäivät niin kuin samoista paikoista, että tämä on se pulma tästä tiedon luotettavuus. Mutta mitä tästä mun korviin on kantautunut, mitä niin kuin toivottaisiin, niin kuitenkin olisi tämä käsihuudekulutus. Tokihan se sitten vaatii sitten tosiaan, niin kuin sanottu, saataisiin näitä luotettavia tietoja. Ja mä ymmärsin, että tämä kiinnostaisi nimenomaan vuodeosastoilta, että jätettäisiin nämä teho-osastot pois. Mehän katsottiin koko sairaalassa ja teho-osastoilla erikseen. Se lähestymistapa johtui siitä, että mä ajateltiin, että jos niitä ei pysty erottelemaan, niin me saadaan ainakin se koko sairaala. Se oli se meidän lähtökohta silloin, kun me sitä omaa kyselyä tehdään. Mutta että jos tästä enemmän aletaan kiinnostuneita, toki me voidaan tätä modifioida. Näitä havainnointitilanteitakin voidaan kysellä. Sitten on tämä kattavuus, varmaan tämä influenssakattavuus, jos ollaan kiinnostuneita, mutta hei, ketä pitää rokottaa ja mikä on tämä nimittäjä. Et niitä pitää varmaan näitä asioita tarkentaa, jos niitä uudestaan kerätään. Ja sitten näitä hygieniahoitajien määrää, näistä mä oon ymmärtänyt, ollaan kiinnostuneita. Näissä kyselyissähän on aina määräväliä on näitä eristystiloja kanssa kysyttyä. Joskus on oltu sitten kiinnostuneita näistä yhden hengen huoneiden niin kuin osuudesta periaatteessa, nimenomaan kun rakennetaan näitä uusia tiloja, niin niistä on kovasti oltu kiinnostuneita. Mutta meillä on olemassa tähän tietokanta, mutta millä työkalulla nämä päivitetään sinne, ja sitten tavallaan, että te saisitte sieltä niin kuin hyödyllisiä raportteja, niin tämä vaatii IT-työtä. Mutta se on ihan mahdollista, jos halutaan. Et oikeastaan se on se syy, miksi me oikeastaan tehtiin se silloin 2014 tietojen osalta, että nimenomaan tätä silmällä pitäen, että tästä voidaan sitten katsoa, että mitä tästä halutaan. Ja tässä oikeastaan keskustelun pohjaksi tähän ihan loppuun, että jos katsotaan tuota asetusta ja ajatellaan noita annettava säännöllisesti tätä ehkäisyä ja torjuntaa koskevaa tietoa, niin meillä on mahdollista vuosittain sitten tuohon tietokantaan päivittää tiettyjä asioita. Ja sitten tavallaan sieltä olisi saatavissa sitten raportteja, jos aluksi ajatellaan, että ne tiedot on niin kuin tavallaan epäluotettavia, niin kuin niissä usein sitten tavallaan on, jos ajatellaan sitä influenssarokotekattavuutta tai käsihuhdekulutusta, mehän voidaan aluksi sopia niin, että ne ei ole julkisia, mutta tietenkin kun sitä tietoa kerätään ja viilataan, niin sitten voidaan miettiä, että niitä voidaan sitten julkistaa sairaalakohtaisesti, jos niin halutaan. Ja sitten on nämä prevalenssitutkimukset 5 vuoden välein, johon mä viittasinkin. Sitten meillä on näitä siroosioita, joita voidaan kehittää. Sitten mä kerron tuosta laitosten tiedonkeruusta ja todellaan näistä pitkäpuolen prevalenssista, että tämä on nyt tämä paletti, mitä meidän puolelta on niin kuin tarjota. Ja tosi jo aikaisemmin mä yritin vielä viitata, mutta mä nyt tässä tuon esille, että niin kauan kun Siro on melkein toiminut, niin mä oon tuonut esille sitä, että me kaivattaisiin tämmöistä kansallista asiantuntijaryhmää. Niin tässä varmaan jossain vaiheessa niin kuin semmoinen olisi paikallaan, mutta minulla on vähän semmoinen olo, että jos mä ajatellaan näitä seurantaosioiden niin kuin kehittämistä, niin musta tuntuu, että kyllä varmasti kaikkia kuullaan, kun niitä kehitetään ja jotain ehdotuksia laitetaan niin kuin kierrokselle ja samoin kuin se, mitä epidemia-epäilyilmoitukseen ilmoitetaan jotain listoja, niin kyllä me kaikkia voidaan kuulla, eikä vaan jotain harvoja valikoituja, että
Mutta kyllä on varmaan joku tämmöinen kansallinen ryhmä niin kaivattaisi, että tässä nyt on ollut niin tapetilla tämä mikrobilääkeresistenssi ja tämä strategiatyö, että ei ole tuntunut niin kuin tähän rinnalle niin kuin tavallaan mielekkäältä tavallaan niin kuin pystyttää, mutta varmasti mun mielestä nyt olisi niin kuin ihan oikea hetki, että tämä nyt on oikeastaan Siron toimintaa niin kuin kaivannut niin kauan kuin mä tätä hommaa olen tehnyt, että, mutta että kun tämä on ollut, ei ollut tätä lakisääteistä pohjaa, niin on ollut vähän huono sitä ajaa, että sitä on jäänyt aina niin kuin vähän jalkoihin sen kanssa, että on aina ollut jotain muuta. Ja tässä mä nyt vaan muistutan, tässä tehtiin uutinen viime viikolla, että mun tosiaan olen ollut tässä jollain lailla mukana, on tehty tosiaan tämmöinen turvallisuusopas sosiaalihuollon niin kuin yksiköihin. Ja silloin kun tätä tehtiin, niin mulla oltiin yhteydessä ja mä heille annoin lähteitä hoitoon liittyen infektioiden tämä kirjan ja meidän MD, tämän moniresistentin ohje, ja ne aika mukavasti niitä referoi, ja kyllä me niitä tekstejäkin tarkisteltiin. Mutta tehtiin tämä teksti silloin, kun tätä uutta lakia ei vielä ollut, mutta mä olin heihin yhteydessä näihin tekijöihin, ja tässä on nyt ihan mahdollista aika pikakipuolin periaatteessa tämä asia päivittää ja tuoda ilmi, että tähän on tullut tämä uusi lainsäädäntö ja uusia velvoitteita tänne sosiaalipuolelle. Ja ihan tästä yhdyshenkilöasiasta ja muustakin voitaisiin sinne sitten laittaa jotain mainintaa. Että tällain mä oon nyt tässä vähän tuumailuja. Mitä tekstiä sinne laitetaan, niin mä voin kyllä teillä kierrättää sen lisän, mitä sinne laitetaan. Mutta mulla oli sellainen ajatus, että täällä voitaisiin mainita se yhdyshenkilöt ja niiden, että niillä pitää olla varahenkilöt ja johdon tuki ja tämä sairaanhoitopiirikonsultaatio, mikä se nyt sitten on alueelliset toimijat, niin ne voitaisiin laittaa tänne heidän oppaaseensa, koska he tosiaan tämän pohjalta tekee niitä omavalvontasuunnitelmia ja sit pitää sisällään sitten tartuntojen torjunnan. Tässä kaikki. Kattavasta katsauksesta. Mä olisin ihan kysynyt semmoista konkreettista apua nyt ihan tämmöisestä sairaanhoitopiirin toimijan näkökulmasta, että voisitko antaa jotain sellaisia konkreettisia ohjeita, mitä meidän kannattaisi promota siellä sairaanhoitopiirissä, että olisiko meidän velvollisuus esimerkiksi keskusteluttaa tätä niitä laitoksia, joilla ei ole raita, että nyt liittykää raihin tai kannustaa sitä, plus että sitten mä ajattelen vielä, että jos se rai olisi se, joka kattaa nyt tämän pitkäaikaislaitosten seurannan ja kaikki liittyisivät raihin, niin edelleenkään meillä ei sairaanhoitopiirissä ole sitten sitä, että me saataisiin se palaute, koska nythän mehän ollaan myös niitä toimijoita, joiden pitäisi torjuta toimia tehostaa, että jos se tulee pelkästään THL, niin tämä tästä puuttuu. Tästä keskusteltiin just tuossa aamupäivällä, kun toi Matti Mäkelä. Mä luulen, että mulla tuli sellainen ajatus oikeastaan, että tämä keskustelu, mitä me käytiin Matti Mäkelä ja RAI-toimintaa tuossa aamupäivällä. Meillä oli tunnin palaveri, jossa oli Maija mukana, joka on, ja Jaana ja Asko. Ja mä voitaisiin oikeastaan tehdä sillä lailla, että voitaisiin ihan järjestää tästä RAIsta ja tämän toiminnan niin kuin esittelystä ihan tämmöinen webinaari. Erillinen, että musta tuntuu, että kun mä katson tätä kelloa, että tämä mun esitys piti loppua. No, niin, mä aloitettiinkin vähän myöhemmin, että niin mä ajattelin, että tavallaan näihin kysymyksiin periaatteessa, mutta näistä asioista keskusteltiin, että tällä hetkellä, niin kuin sanottu, niin kuin mäkin viittasin, että se, voi sanoa, että pääkaupunkiseudulla täällä se on hyvin kattavaa, ja Pirkanmaakin mainittiin, että se on hyvin kattavaa, mutta meillä on todella, niin kuin sanottu, niin sairaanhoitopiireissä, jossa se puuttuu kokonaan, mutta niin kuin sanottu, niin varmaan lisääntyvä, mutta niin kuin sanottu, niin tästä raportin saannista mä viittasin siihen, että ne miettii tätä julkistamista, näiden tietojen julkistamista. Sitä kauttahan periaatteessa tämä tulee olemaan periaatteessa sit luonnollisesti käytössä nämä tiedot. Mutta tällä hetkellä se on tietenkin niiden laitosten varassa, miten ne tavallaan, no niille laitoksille itselleen esitettä, vaan sitä kautta teille. Mutta ketkä siellä on niinku mukana, niin periaatteessa niinku sanottu, tämmöistä listaa ei ole missään verkkosivuilla, että ketkä on mukana. Eikö virtsatieinfektio ole se, mikä siellä on nyt, niinku, onko se parhaiten? Niinku, ja onko se sitten niin, että nämä muut infektiotyypit, mitä RAIssa, kyllä myös THL-sivuilta, kun katsoo, että löytyy se RAI, mitä se voi sisältää näin. Mutta että siellä on kaikenlaisia muitakin tartuntatauteja, muun muassa jotain seksitartuntatauteja. Mutta mä jotenkin
tehdäänkö niin, että järjestetään tästä niin ihan pelkästään? Mä tiedän, että tähän liittyy niin paljon kysymyksiä. Me osa niin kuin tavallaan käytiin aamulla läpi. Ja mä tykkäsin, että kaikista paras olisi, että Mattikin olisi periaatteessa paikalla, koska hän on tavallaan tuntee nämä ja tietää nämä suunnitelmat, mitä heillä on niin kuin jatkoa varten. Et mä en pysty tässä kaikkeen vastaamaan. Meillä ei varmaan riitä aika. Mun toinen kysymys vielä koski sitten terveyskeskussairaaloita. Että jos sairaanhoitopiirin alueella ei ole terveyskeskussairaaloissa aktiivia seurantaa mitään olemassa, ja nythän tämä laki selvästi edellyttää, että jotain käynnistetään, ja tavallaan sairaanhoitopiirillähän on velvollisuus olla konsulttiapuna ja suunnitella käytännössä se seuranta. Niin mitä ehdotat näihin terveyskeskussairaaloihin? No, mitä meidän pitäisi tehdä niiden kanssa? No me varmaan voidaan tavallaan, mä sen kun ehdotin, että mitä meillä on nyt valmiina, että me ei varmaan niin kuin, tavallaan pystytä niin kuin kaikkea tässä ratkaisemaan. Ja niin kuin mä yritin tuossa ihan alussa niin kuin viitata tavallaan, niin kuin sanottu, niin tavallaan, että kaikkea ei pystytä joka paikassa tavallaan seuraamaan. Mutta niin jos mä tein terkkareiden vuodeosastosta, sen verran voin sanoa, että osa terveyskeskuksen vuodeosastosta, jotka on pitkäaikaispaikkoja, niin niitä on RAIssa mukana. Mutta nämä, jotka on periaatteessa näitä vaihtuvia paikkoja, ne ei ole. Ja nämä on nyt. Mä tiedän, voin hyvin kuvitella, että nämä on just ne pulmallinen paikka. Osa paikkakunnista periaatteessa on sai siellä käytössä. Maija, te olette tehnyt prevalenssia, eikö vaan? Toistetusti. Niin. Mutta se on siis niin lääkkeitä osa löytyy. RAIhin ja sitten osa voisi osallistua ikään kuin siroon. Ja teillä on tavallaan tulossa Epic tai Attendo. No meille tulee sitten oma järjestelmä, joka kattaa myös pitkäaikaislaitokset, joissa voidaan tehdä ihan aktiivia jatkuvaa seurantaa. Mutta mun kysymys just liittyy tähän, että entä sitten ne laitokset, jotka eivät kuulu taas meille, jotka eivät esimerkiksi apottijärjestelmää osta, kun meilläkään kaikkiin kuntiin se ei tule, niin kuin nyt ainakin tämän tiedon perusteella, missä Espoo jää kokonaan ulos, että mitä sitten niin kuin, tavallaan, että onko se sitten prevalenssista. Mä vielä sen kysyisin tuosta RAIsta, että eikös niin, että RAIssa ilmoitetaan, niin kuin, että se laitos ilmoittaa jonkun lääkärin tekemän diagnoosin. Siinähän ei ole mitään määritelmiä infektiolle spesifisti, eikä näin. Kaksi kertaa vuodessa kerätään niin kuin tavallaan kahden viikon ikkunalla virtsatieinfektio, jos mennään niin kuin, tavallaan kuukausi taaksepäin. Ja todella niin kuin sanottu, niin se on rastiruutuun, lähihoitaja saattaa täyttää eli sen. Eli ei ole mitään kriteereitä sillä tavalla. Ei ole sen tarkempia. Mutta niin kuin sanottu, niin me käytiin niitä tavallaan läpi ja mikä kokemus tavallaan niin kuin Maijalla on tavallaan tässä matkan varrella tullut, niin se on kuitenkin parempi kuin ei mitään verrattuna siihen. Että sieltä, ja antibiootit tulee kuitenkin lääkelistalta ihan niin kuin ATC-koodeilla. Mutta onko THL:ltä tulosta mitään muuta ohjeistusta kuin se, että tämä RAI, joka on ja jota kehitetään, ja sitten on tämä siroseuranta. Mutta onko mitään muuta sellaista, että näin kannattaisi toimia tai mitään sellaista struktuuria tänne? Selviäisin, mulla on vähän sellainen olo, että jos mä selvittäisin edes näistä okay, ja saataisiin näin edes toimimaan. Selvä. Saako kysyä vielä? Meillä on 25 minuuttia aikaa, ja tämä koulutus- ja viestintäsuunnitelma vielä kriisi. 20 minuuttia voidaan keskustella. Okei. No, kiitos Outi ja kiitos kaikille teille, jotka olette kysyneet. Ja mä teen nyt varmaan monen mielestäni vähän yksinkertaisen kysymyksen, mutta jos nyt 5 vuoden välein on nyt THL:n puolesta mahdollisuus tarjota prevalenssitutkimusskeemaa esimerkiksi, ja ylipäätään jotain tehdään 5 vuoden välein, niin muistaakseni tuolla sairaalahygieniapäivillä just joku sen sanoi, että niin kuin sosiaalipuolella niin, tai näissä pitkäaikaishoitoyksiköissä, niin keskimääräinen asumisaika tai tehostettu ympärivuorokautinen palveluasuminen tai joku vastaava, niin keskimääräinen aika, mitä siellä vietetään, on 2 vuotta. 2 vuotta, jolloin niin kuin 2 kertaa kerkee se henkilöstö vaihtumaan, niin kuin jos mennään semmoisille yksiköihin. Oonko mä ymmärtänyt nyt väärin? Niin se potilas on siellä 2, mutta niin ei henkilöstö, vaan siis se asiakaskunta kerkii vaihtumaan 2 kertaa sen kolmannen kerran sen 5 vuoden sisällä, jolloin niin kuin kuinka hyvin se niinku palvelee sit sitä tietoa, mikä siellä on se trendi, tai mitä siellä tapahtuu. Tämä on varmaan, mä sanon, Outi, älä keskeytä, kun tämä on nyt tyhmä kysymys. Mä ymmärrän, että sä tiedät tästä asiasta enemmän, mutta mä sen takia mä vaan kysyn, että jos et sitä tehdään, mikä on mahdollista, mutta voiko ajatella sillä perusteella, että jos me ei saada niinku kovin jatkuvaa tietoa, että mitä siellä on, että saadaan se tieto, mikä saadaan, mutta saadaan se sillä väliajoilla, että se ei ole niin kuin jatkuvaa, niin silloin painottuisi se juuri se oma valvonta ja se suunnitelmallisuus, että sinne saataisiin jalkautettua joka päivä sen toimintaan sitä torjuntapatteristoa, mikä on käytössä. Että se on niin kuin oleellista just, että tässä vaiheessa koulutuksen kautta pystyttäisiin jalkauttamaan niihin toimintayksiköihin semmoisia käytäntöjä, jotka on kansallisesti yhteisesti hyväksytty
tehokkaiksi torjuntatoimiksi. Onko tämä nyt ihan puusta? No, mutta mä olisin tähän just, että vaan tämä RAI-tiedonkeruu on 2 kertaa vuodessa. Niin, tämä on 2 kertaa vuodessa. Niin, se on joo, ja se on 2 kertaa vuodessa. Ja kuitenkin niin kuin parempi kuin ei mitään. Ja sitä ollaan laajentamassa. Et mä sen takia niin kuin tarttuisin siihen, koska se on tosiaan yli puolessa jo nyt ja joissain sairaanhoitopiirissä kaikissa laitoksissa. Niin kuin ihan sen takia, että tavallaan tämmöisen pystyttäminen on niin kuin raskasta. Ja tavallaan niin kuin tämä on jo olemassa periaatteessa. Ja sitten todella niin kuin tämä, että jos mä niin kuin ajattelen tavallaan että näitä prevalenssitutkimuksia, jos me tehtäisiin periaatteessa kansallisella tasolla prevalenssitutkimuksia sekä akuuttipuolella että erikoissairaanhoitopuolella vuosittain, ei me tehtäisi mitään muuta. Että se on mun mielestä ihan realiteetti. Ja sen takia mä niin kuin ajan tavallaan sitä takaa, että olisi sitten vuosittain kyselyjä periaatteessa, että mitä siellä tapahtuu, mitä siellä seurataan, miten siellä toimitaan. Eli nämä on tietokantaan päivitettävät asiat, mitkä nyt vaan aluksi esitettiin, että ne olisi käsihuudekulutusta, influenssarokotusta. Sinne voidaan lisätä erilaisia parametreja sitten. Että tämä on vaan ihan tämmöinen niin kuin, mun mielestä niin kuin semmoinen ihan resurssirealiteetti. Mm. Ja sitten tavallaan, niin kuin sanottu, niin koska sitten tavallaan meillä olisi mahdollisuus näitä jatkuvia seurantaosioita kuitenkin sitten viilata paremmin palveleviksi. Maija. Saanko minä saan tämäkin? Niin, Mari jo puhui kaikki oikeastaan, melkein kaikki, mitä mä ajattelin kysyä, mutta että tuossa on vielä mainittava, että yksi seurantametodi terveyskeskuksissa sairaaloissa olisi ihan, eikö se HUSissa tehty, se, tai HUS-alueella tehtiin semmoista TK-sairaaloiden prevalenssitutkimusta. Mm. Se olisi ihan mainio myöskin tällaisen sain lisäksi. Mutta tuossa RAIsta mä haluaisin tietää, jos mä vähän mainostetaan sitä nyt alueella, niin onko se ilmasta sitten, vai minkälaisia resursseja se vaatii sitten siihen ja niin poispäin. SAI on hyvin kallista, mutta onko RAI? No, niin kuin sanottu, niin mä en kaikkia yksityiskohtia, tunne ja summia, ja sen takia mä, niin kuin sanottu, niin tähän liittyy sen verran kysymyksiä, että jos mä saan sen Matin tavallaan mukaan, ja järjestettäisiin tosiaan näistä kysymyksistä ihan niin kuin oma tämmöinen seminaari. Maija voi sanoa. Mä haluaisin sanoa sitä, että mikroobilääkkeiden käyttö, niin sitä voisi prevalenssina seurata näissä pitkäaikaishoitopaikoissa, niin kuin se ainakin kertoisi jotakin. Ja sitten ainakin siitä HALT 2:sesta jäi semmoinen nettitikku, jota niin kuin periaatteessa voisi käyttää niin kuin sitten muutoinkin niin kuin tekemään tätä prevalenssia näissä pitkäaikaishoitolaitoksissa, että tästä HALT 3:sesta niin en ole jaksanut niin pitkälle lukea, että jääkö siitä, ja se on paljon monimutkaisempi. No, tulee kyllä suomenkielinen versio siitä softasta, millä se tieto tavallaan niin kuin kerätään, mutta todella niin kuin sanottu, niin nyt näyttää pahasti siltä, että sit tulee monimutkaisempi kuin mitä oli ne aikaisemmat pilotit, että että siinä mielessä se on aina vähän niin kuin harmi, mutta katsotaan. Mut todella, ja niihin ei voi sitten vaan vaikuttaa, kun se tarkoitaan sieltä, että sä et voi itse sen niin kuin modifioida. Mutta mikroobilääkkeiden käyttö kertoo jotakin niin kuin sen laitoksen infektioista. Mm. Uskoisin näin, toivoisin ainakin, että joku mikroobilääke olisi kirjoitettu infektioon, eikä kaikki olisi jotakin huuhaata. Tämä on niin hirveän hauskaa, kun tämä ei ole mitenkään mun omaa luetta, niin mä voin kysyä ihan tyhmiä, että onks sairaanhoitopiirin kuntayhtymällä listaa kaikista sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköistä? Ei. No, Avilla on ne tiedot, eikö olekin? Musta se nyt on ihan ensimmäinen asia, että ei. Joka ikinen yksikkö pitää olla listalla ja katsoa, tuleeko sieltä tietoja vai ei. No sitten toinen kysymys, kaikki erikoissairaanhoidon toimintayksiköt, niin onhan meillä sellainen lista, onhan se siellä kuntayhtymässä, ja mikä se tilanne tällä hetkellä on, että antaako kaikki tietoja vai eikö anna, koska nyt niitä pitää antaa, ja jos ne ei anna, niin sitten pannaan avi asialle, ja jos se ei auta, niin sitten poliisi. Että. Voinko mä vastata tuohon, että mä en tiedä minkä takia, mä jollain lailla halusin kuitenkin korostaa, että niillä on jonkinlainen niin kuin omavalvonta ja niillä on omia velvoitteita ja ne on velvollisia kysymään, että meillä on niin kuin valvontaviranomaisia, vaan konsulttuja ja ohjaajia, että vastaavalla tavalla musta tuntuu, että molempien rooli on sen suuntainen ja niin kun mä katoin periaatteessa sen turvaohjeen esimerkiksi, kyllä erilaisia työkaluja kuitenkin heille tähän omavalvontaan tavallaan niin kuin tarjotaan periaatteessa ja niin kuin sanottu, täällä on aikaisemminkin tullut ilmi, niin tämä koulutus on mun mielestä ihan avainasemassa näiden yhdyshenkilöiden koulutus ja tässä nyt
koitetaan viedä sitä eteenpäin, että jos saataisiin tämmöinen kansallinen verkkokurssi näille pitkäpuolen yhdyshenkilöille esimerkiksi, joka voisi olla mun mielestä hyvä alku, että meillä olisi lista ja tavallaan me oltaisiin yhteydessä ja ne olisi velvollisia tavallaan ilmoittamaan. Mä en usko, että se homma menee niin eteenpäin. Ole hyvä, Jan. Ihan tämä, mitä sä Taneli sanoi, että erikoissairaanhoidon toimintayksiköistä, jotka ovat velvollisia raportoimaan sairaanhoitopiiriä, niin käytännössähän ne ovat pääsääntöisesti niitä meidän ihan omia osastojamme, koska noin aikaan Pirkanmaalla nyt kovin montaa erikoissairaanhoidon toimintayksikköä ole, jossa annettaisiin niin kuin vuodeosastohoitoa, ei ole kuin meidän sairaanhoitopiirin sairaalat, plus sitten Jämsässä on tämä Jokilaakson aluesairaala. Mutta että kyllähän me sieltä tiedot saadaan niistä omista laitoksista. Mä en oikein ymmärtänyt, mitä se tarkoitti se. Mikä oma sairaala? Se on. Joo, mutta mun mielestä ne tekee vain temppuja siellä, ettei siellä ole hyötyä. Pekka on tuolla. Niin noista terveyskeskuksen vuodeosastopaikoista voisi sanoa, että ainakin tuolla meillä päin, niin se yksi tärkein on, että ne meinataan niinku vähentää ihan olemattomiin. Että meillä on alueella on niin kuin 3 tämmöistä laitosta, joka yhdenkin nimeksi muutettiin heti kuntoutuskeskus, ettei se ole sairaala ollenkaan. Et yhä enemmän nämä vanhukset siirtyy näihin muualle kuin terveyskeskuksen vuodeosastoja. Kyllähän terveyskeskuksen vuodeosastoja niin varmaan tuolla meillä pystyy niin kuin ihan tällä SAI-systeemillä monitoroimaan. Se ei ole niin kuin ongelma. Mutta se on nämä muut laitokset. En mä tiedä, olisiko se mahdotonta niissäkään tehdä, jos on, meillä on kuitenkin näitä, jotka on tässä Effikassa, niin tehdään Effikan kautta tämmöinen prevalenssi silloin tällöin siellä. Kun siellähän on, SAIssahan on se prevalenssityökalu. Niin. Meillä ei ole siitä kokemusta, mutta joillakin muilla on. Niin, että se on aika yksinkertainen tehdä vaikka 2 kertaa vuodessa, jotka on siinä Effikassa. Niin tässä. Mutta sitten jää tosiaan nämä harmaat alueet, nämä attendot ja muut, niin mitä niille tehdään? Mutta niin kuin sanottu, niin jos ne on siinä RAIssa, niin sitten se olisi se lääke. Edelleen, siis mua kiinnostaa se, että mitä laissa lukee, että tiedetäänkö me ne toimintayksiköt, ja ei se erikoissairaanhoito mun mielestä enää ollenkaan ole niin yksiselitteistä, kun on kaiken maailman vakuutuslaitoksen sairaalaa ja yksityissairaalaa ja muuta, että mikä on sen erikoissairaanhoidon toimintayksikön määritelmä, ja avi kun totta kai valvoo näitä asioita, mehän ollaan vaan asiantuntijoita, niin avitit tulee kysymään sieltä sairaanhoitopiiristä, että antakaa meille se lista ja kertokaa te, että keneltä kaikilta te saatte niitä tietoja. Ja sitten ne menee sen oman listansa kanssa näihin sote-toimintayksiköihin ja kysyy, että lähetättekö te niitä tietoja. Että se valvontahan kohdistuu molempiin puoliin, että toisaalta niin kuin sinne kuntayhtymän puoleen, että tuleeko kaikkialta tietoja ja sitten sinne sote-toimintayksiköihin, että lähettääkö kaikki tiedot. Et sitähän se laki nyt ensisijaisesti sanoo. No sitten toinen asia on mun mielestä se, että saadaanko me siitä irti se, mitä sillä lailla haetaan takaa, eli tämä niin kuin hoitoon liittyvien infektioiden torjunnan tehostuminen ja niin edelleen. Ja siinä kaikki tämä koulutus ja kaikki, mistä me ollaan puhuttu, erilaiset tutkimukset ja analyysit ja palaute ja järjestelmät ja muut on hirveän tärkeitä. Mutta jos lakia lukee niin kuin juristina, niin mun mielestä sekin meidän pitää huomioida, että onhan meillä ne listat ja lähettäähän kaikki ne tiedot. En pyytänyt puheenvuoroa, mutta meillä on olemassa listat niistä yksiköistä, joilla on aluehallintoviraston lupa toimintaansa yksityiseltä puolelta. Sen lisäksi on olemassa suuri joukko yksikköjä, joilla on Valviran valtakunnallinen lupa, ja niillä on hyvin monessa paikassa toimintaa. Niistä minulla ei ole ainakaan suoraa listatietoa, mutta todennäköisesti meidän lupaviranomaisilla, joilla on pääsy näihin tietojärjestelmiin, niin on mahdollista semmoisetkin löytää. Terveydenhuollon puolen yksiköt, yksityisen puolen yksiköt, niistä meillä on olemassa ihan tämmöinen sähköpostitiedosto, että me on niin paljon jouduttu sinne joka alueella lähettämään kuitenkin erilaisia kysymyksiä ja tietoja ja vastauksia, muun muassa tämän muinoisen pandemian aikana. Että siinä vaiheessa oppi pitämään ajan tasalla sähköpostitiedostojaan. Mutta että
pikkusen jäin tässä miettimään, että kun kuuntelin tuota, mitä avit tekevät, niin meille se käytännössä taitaisin olla suunnilleen minä kahden maakunnan osalta, että hiukkasen vaatii meilläkin kyllä niin ajankäytöllisiä uudelleenohjeistuksia. Ihan oikeasti nyt niin kuin sairaanhoitopiirillä on velvollisuus tähän nyt sitten tähän, että saadaan näitä tietoja, niin onko se nyt sitten avi, johon mä otan yhteyttä, jolta mä pyydän, että mä haluan tietää, missä Pirkanmaalla annetaan erikoissairaanhoitoa näin niin kuin ympäri vuorokautisesti, jossa on velvollisuus seurata näitä hoitoon liittyviä infektioita, ja sitten tämän listan näistä ympärivuorokautista palvelua, tehostettua palvelua, mistä saavista, antavista, siitä justiinsa, mitä siellä sanoit siellä, että täytyisi tietää nämä paikat. Avi, on se ainoa paikka, jossa se tieto ilmeisesti on, vai onko pitäisi se pyytää myös Valvirasta? On parempi, että minä en vastaa. Mä vastaan Pohjois-Suomen aluehallintoviraston alueelle, eli Pohjois-Pohjanmaan alueen kaikki. Meillä on kuusi aluehallintovirastoa. Onko erilaiset käytännöt? Taisin mainita tuossa alussa, että minä kysyin tätä niin kuin Avin tulosohjaajalta ja Valviran tulosohjaajalta, eli osastopäällikkö ylijohtaja Kirsi Varhilalta tuossa talvella. Ja hän antoi osoitteeksi kyllä Avit ja Valviran. Ja Valvira sen takia, että ne toimintayksiköt, jotka toimii yli aluehallintoviraston rajojen, niin ne on ainoastaan ja vain ymmärtääkseni siellä Valvirassa. Mutta esimerkiksi STM:ssä ei ole olemassa mitään listauksia, koska meillä ei ole mitään velvoitteita. Eikä oikeuksia suoraan ollut näihin toimintapaikkoihin. Mä sen verran vaan kommentoin, että kun tässä on erilaisia malleja nyt tarjolla, tietysti alkuvaiheessa ollaan, niin Raita ja sitten on Saita ja prevalensseja tuonne hoivapaikkoihin ja muita, että olisi tietysti kiva, että jos joku yhtenäinen, josta niin kuin päästäisiin sopimukseen, jota voitaisiin verratakin vähän tietoja sitten jossain vaiheessa keskenämme, että jokainen tee vähän eri tavalla kuitenkin sitten, mutta ollaan tietysti alussa, jolloin joudutaan nyt käyttämään niitä palikoita, mitä meillä nyt on käytössä. Siis mun johtopäätös tästä olisi, että me tarvitaan niin kuin sekä laatua että sitten tätä kattavuutta, että molempia tarvitaan ja tämä varmaan on niin kuin verkkokoulutuksen tai kokouksen tai keskustelun ja monen palaverin paikka. Ja mun mielestä tämä tämmöinen asiantuntijatyöryhmä vähän samaan tapaan kuin meillä Tupissa on tai rokotuksessa tai muuta, niin varmaan on hyvä asia. Suhteessa näihin kansanterveysongelman suuruuteen, joo. Niin kyllä mä luulen, että tälläkin alueella voisi sellainen ryhmä olla, jos Tupillakin on. Joo, ja sitten edelleen mun mielestä meillä on hirveän hyvä ymmärtää se, että mitä nämä kanta ja tämä koko tietoinfrastruktuurin muutos tälle tulee tarkoittamaan, että saadaanko ne tiedot jatkossa jotenkin huomattavan paljon helpommin, ja mitä me saadaan suoraan rekistereistä, ja mitä pitää niin kuin nimenomaisesti kysyä ja hakea paikan päältä. Tähän mä olisin just sanonut, että tämä varmaan tulee vielä sitten muuttumaan, mutta jotain pitää tehdä ennen kantaa, kun laki on tullut voimaan. Tämä on mun mielestä, tämä pitää pitää mielessä, meillä on niinku tavallaan välivaihe, ja kun mä niinku näkisin, että käytettäisiin niinku resursseja, että pidettäisiin yllä ja pikkasen kehitetään siis olemassa olevia, ja sitten katsottaisiin, miten saadaan suoraan kannasta. Sehän tulee muuttaa tartuntatautirekisteriäkin, ja tosiaan niin kuin sanottu, varmasti firetiedon keruuta, ja niin edelleen, että tässähän voi varmaan asiat aika paljon mullistua 50 vuoden kuluttua, mutta jotain pitäisi niin kuin nyt tehdä ja olisi, että saataisiin jotain aikaiseksi, niin mä sen takia ehdotan, että näitä olemassa olevia niin kuin viilattaisiin plus tavallaan tähän tiedon kulkua yritettäisiin tavallaan parantaa, kun huoli on tosiaan, että vaikka ei sieltä saada seurantatietoja sieltä pitkäaikapuolelta, niin saataisiin edes ne epidemiatietoa, jos siellä on jotain vakavaa ongelmaa ja saataisiin sinne konsultaatioapua ja jos se siihen saataisiin työkalu, niin mä jotenkin katsoisin, että se olisi niin kuin mahdollista ja se ei sitten, sitä voitaisiin käyttää johonkin muuhunkin sitä tiedon vaihtoon, sitä samaa työkalua niin kuin muissa tarkoituksissa, vaikka akuuttitilanteissa esimerkiksi. Aikataulut.
niin työryhmä nyt on sellainen, että periaatteessa niin kuin sanot, minkä tyyppistä kokoonpanoa sille halutaan, se on mun mielestä yksi asia, mä haluaisin siihen evästyksiä, mä voin periaatteessa lähettää teille jonkun ehdotuksen, mä oon tosiaan Siro-Saara-päivillä periaatteessa pilautellutkin, enkä minkä tyyppinen se tavallaan työryhmä periaatteessa voisi olla. Ollaan, niin mähän voin periaatteessa tehdä ensitilassa tämän ehdotuksen, koska mun mielestä se on se yksi työkalu tavallaan tässä eteenpäin viennissä. Sitten jos me mietitään tätä lomaketietokantaa ja raportointia, meillähän on jo periaatteessa tavallaan tuon prevalenssin yhteydessä kerätyt tuoreemmat tiedot, jotka voitaisiin viedä sinne lomaketietokantaan, mutta sitten taas, että sieltä ne saadaan sinne plus tavallaan, sieltä saadaan raportteja, niin se vaatii näitä IT-työtä, samoin kuin sitten tämä tiedonvaihto, verkkopohjainen ilmoitusjärjestelmä, niin mun on niin vaikea kuvitella, että tämän tyyppisiä asioita nyt ihan muutamassa viikossa pystyy saadaan. Mitä? Tuskin. Kun sanottu, niin meillä on tällä hetkellä yksi IT-ihminen periaatteessa Sirossa, joka tekee yhden päivän. Että nämä pitää vaan niin tavallaan lisää resursoida tämä IT-puoli. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin me joudutaan ottaa ne THL niin sisäisestä puulista, jotka ei ole periaatteessa, että rahakaan ei aina ratkaise, että onko siellä osaajia. Se on niin kuin se ongelma ollut tässä. Ihan tässä sen yksi syy, miksi tämä Sirossa esimerkiksi on ollut näin vähän näitä voimavaroja. Onneksi on saatu se tietokanta toimimaan ja tiedonsiirto kulkemaan ja ne raportit valmiiksi. Niin ongelma on ollut se, että ei ole ollut osa, niin kuin sieltä puulisi ihmisiä enempää tarjota meille. Että tässä on, tämä on aika monimutkaista. Että sen takia mä en niin kuin voi osaa kuvitella, että työryhmä varmaan saadaan pystyä niin kuin jos vaan sovitaan, mä en tiedä, osahan näistä asioista voitaisiin ottaa tartuntatautien neuvottelukunnan asialistallekin periaatteessa, jos ajatellaan tätä esimerkiksi tätä kansallista työryhmää, että mä en sitä ihan sähköpostilla hoitelisi pelkästään sitä kokoonpanoa, että jos sinne otettaisiin asialistalle hyväksyttävä se ehdotus, minkä mä sitten tavallaan esimerkiksi keräisin sähköpostitse. Siis mikään ei estä meitä niin kuin tekemästä esimerkiksi tartuntatautineuvottelukunnan jaostoa, koska se on ihan meillä lakisääteistä. Meillä on ollut niitä pandemiajaostoja, meillä on ollut hepatiittisia jaostoja, kaikki, jotka on tehnyt jollain aikataululla tiettyjä papereita valmiiksi, ohjelmia ja suunnitelmia ja toimeenpano-ohjelmia, mutta se on nyt hidas reitti. Mä ajattelen niin kuin tästä päivästä 16. päivä maaliskuuta. Laki on ollut voimassa 2 viikkoa nyt vasta, mutta me joudutaan avaamaan se tässä tämän vuoden puolelta, joten sote ja maakunta merkeissä. Ja niin kuin Risto tuossa jo toi esille, että ettei kaikki keksisi pyörää uudestaan, niin kyllä mä nyt vaan niin näen aika suurena uhkakuvana sen, mä tiedän, että se ei ole aina edes rahasta kiinni, niin ne osaajat, että meille tulee nyt niin kuin hirveän paljon erilaista ja kirjavaa käytäntöä, jos ei niin kuin tämän kevään aikana jotenkin koota sitä ihan niin kuin selkeästi sanotaan, että jollain aikataululla tulee tätä ja tuota vielä. Te olette tehneet hirveän hienoa työtä ja teillä on paljon verkossa jo kaikkea, mutta että yritettäisiin saada niin kuin joku kentälle semmoinen yksinkertainen viesti, että millä aikataululla mitäkin tulisi kansallista. Ja sitten se porukka, jotka sä Outi katsot niin kuin asiantuntevuksi tekemään sun tukena, niin se porukka voisi alkaa tehdä sitä jo aikaisemmin, ennen kuin meillä on sitten jossain neuvottelukunnan jaostossa nimetty virallisesti jotakin, jos mahdollista. Tässä on niin kuin joka viikko toimitaan ja oikeastaan jos mä ajattelen, niin kuin sanottu, miten monta vuotta on toimittu ja pidattu tätä asiaa varten. Sen takia me on tehty resurssikyselys, sen takia me on tehty prevalenssitutkimuksia, että näitä samoja asioita on tavallaan niin kuin tehty tänne. Niin kuin tässä valmistautumisessa tähän niin kuin tavallaan uuteen lakiin, mutta niin kuin sanottu, niin mä sanoin, että ne 2 pullonkaulaa oli jollain lailla se IT-asia tavallaan. Että jos mä ajattelen, että me saadaan sitten resurssitietokannasta ne raportit ja tiedonkerut, niin me ihan ensin tilastet, että kartoitetaan näitä lisäresursseja sinne, että me saataisiin tavallaan ne tehtyä, että ne tavallaan ei tätä vastaavaa työtä ei tehtäisi muualla. Ja sitten tietenkin, niin kuin sanottu, niin mähän esitin tämän tavallaan kysymyksenä, että kaivataanko tämmöistä tiedonvaihtokanavaa, mitä mä esitin tästä epidemiaepäilyasiasta. Et tietenkin siihen pitäisi niin kuin ensin niin kuin kuulla, että haluaako jokainen keksiä omansa vai tehdäänkö yhteinen. Se oli se kysymys mulla, johon mä tietenkin toivon sitä vastausta. Okei.
minkälainen äänestys järjestetään. Ja, siis varmaan kaikki kannattaa sitä, että joka paikassa tehdä samaa asiaa melkein samalla lailla ja sitten kuitenkin vähän erilaisia. Mutta mitä me voidaan sairaanhoitopiirin edustajina esimerkiksi tehdä sen eteen, että niitä resursseja sitten teille saadaan, että pitääkö meidän tehdä jotain panderolleja ja mennä marssimaan vai riittääkö se, että me olemme sitä mieltä yhdessä, että me tarvitsemme tähän nyt THL:n apua ja te tarvitsette niitä resursseja, että eikö niitä IT-poikia nyt ja semmoisia osaajia kuitenkin tuolla ole, jos ja tyttöjäkin. Eikö mitenkään niitä löydy mistään? Mä en usko. Ja sitten, saanko mä ennen kuin Taneli vastaa, niin mä sanon, että tämä rajasi ja tämä pitkä puoli tavallaan, niin mä ajattelin, että se konkreettinen asia olisi tämän, että me viedään kaikille tietoa, että mitä sieltä RAIsta saa irti ja miten sitä niin kuin ollaan. Me on tehty jo tänä aamuna päätöksiä tavallaan, mitä sinne tullaan lisäämään. Niin tästä järjestetään se webinaari ja kaikki sairaanhoitopiirit niin tavallaan voi osallistua siihen ja kuulee ja sivistetään. Että nämä on nyt se konkreettinen steppi ja sitten tämä työryhmä. Ja sitten tosiaan, onko sinulla Taneli vastata tähän IT-asiaan jotain? Rupeat sä koodaamaan. En ole tällä viikolla ratkaissut tätä ongelmaa, mutta siis kyllähän me nyt työryhmän mandaatista saadaan ehdotus varmasti lähiviikon viikkojen aikana ja sitä voidaan kierrättää, siitä voidaan keskustella ja eihän työryhmän asettaminen sinänsä ole kauhean monimutkaista ja ensimmäisen kokouksen sopiminen, että kyllä tässä voidaan niin kuin edetä nopeasti ja siihen mennessä, kun työryhmä on ehtinyt eka kerran kokoontua, niin mä luulen, että näistä IT-resursseista ja aikataulustakin on aika paljon parempi näkemys. Kyllä mä luulen, että tässä aikataulu ja prosessi selviää aika nopeasti, mutta sitten, että koska kaikki on valmista, niin se on sitten toinen juttu. Ja nyt mä ehdottaisin, että lopetetaan. Saanko mä yhden asian sanoa? Mä sanon sen verran siitä työryhmästä, että niin kuin sanottu, tämän tyyppisessä asiantuntijaryhmissähän on yleensä jotain kirurgiedustajia ynnä muuta, mutta mä niin kuin näkisin, että me voitaisiin lähteä tavallaan niin kuin vähän pienemmällä porukalla ensiliikkeelle, nyt kun tämä on tätä seurantamenetelmien niin kuin kehitystä tätä alkua, niin sitähän voidaan laajentaa tavallaan sitten tavallaan niin kuin myöhemmin. Tämä on vaan mun oma henkko tehnyt. Okei, nyt lopuksi niin ihan pari sanaa siitä, mitä mä alussa sanoin, eli nyt sitten nämä jatkokoulutukset ja viestintäasiat, niin Terhi näyttää pari slaidia tässä näin, ja me ei varmaan enää tästä kauheasti keskustella, mutta se viesti on se, että kun te olette järjestämässä jotakin, niin pyytäkää niitä asiantuntijoita, jotka ovat olleet lainvalmistelussa mukana, tai THL tai STM sitten puhumaan näistä näin, niin tämä tieto leviää nytten.